Morjesta. Mä sain tuossa vähän vieraita, niin käydään kattoon, ketä meille tänne tuli. Niillä oli jotain tuliaisiakin vähän. En tiedä vielä mitä, mutta kohta se selviää. Jaha, täällä on tutun näköinen peräkärry ja logo tuo perässä. Ja tutun näköisiä on miehekin. Terveisiä Hankasalmelta. No niin, eli meillä on täällä TMK:lta Rauno Kintma, hoidan kotimaan myyntiä. Ja Kuren Robert, meillä myyntipäällikkö. Me nähtiin EPn kanssa joskus, milloin me nähtiin Kuhmalahti Pullingissa ja viimeksi tuli vähän juttu, että saattaisi olla käyttöä tuommoiselle meidän kaivinkoneen monitoimityökalulle, multikouralle, niin mehän nyt tuotiin sulle sitten semmonen testi. Aha. Ja saattaa olla jotakin muutakin pientä. No niin, katsotaan mitä sieltä löytyy kuomun alta. Tulikin joulu tänä vuonna aikaisin. No niin, tuli joo. Oi et. Täällä sitä olisi. Ja olisi muutama lisävaruste vielä multikouraan. Ja sitten tuotiin vielä tämmönen pieni yllätys sulle. Eli halutaan päivittää sun koura ihan uuteen. Eli mäkin kun asiakkaat kun soittaa mulle ja kyselee kouria, niin monesti tulee juttua siitä, että ovat katsoneet YouTubessa EP Penttilän videoita ja nyt halutaan antaa vähän sulle jotain takaisinpäin. Niin, Oho. saat ihan uuden kouran Oho. sitten, missä on myös se oikea kiinteä jatko. Oho. Mitäs vikaa siinä mun omassani on? Se on ihan hyvä, mutta päivitetään ne välillä. No niin, hyvä se kai on 2-3 vuoden välein päivittää. Kyllä. Joo, ja on siinä tapahtunut aika paljon muutoksia ja kehitystä taas sitten ylipäätään tuon viimeisen parin vuoden aikana ton kouran suhteen. No niin. Selvän peli, ei mitään, ruvetaan purkaan kuormaa siinä ja kattoo. Onks tää nyt semmonen unboxausvideo vähän Niinku semmonen joo. No niin. Joku soi. No niin, siitä vois miehet sitten kertoa, että mitäs eroa tässä nyt on tuohon meikäläisen nykyiseen kouraan. Pähkinänkuoressa läpi, että mikä tämä keksintö on. Niin. Eli TMK 300 energiapuukoura varustettu keräimellä ja karsimella. Ja tuo joukkokeräihän meillä toimii puoliautomaattisesti. Eli sun ei tarvitse tehdä muuta kuin nipsutella puita poikki, niin se koura itse automaattisesti kerää niitä otteeseen. Ja karsin on silloin hyvä, kun halutaan esimerkiksi se puun tyviosa hyödyntää polttopuukäyttöön, niin kuin säkin teet, niin silloin se puu kuivaa huomattavasti nopeammin, kun se kuori saadaan rikottua. Joo, eikä siinä ole oksiakas silloin. Niin, sekin on ihan positiivista. Ja meidän karsimella pystyy karsimaan myös alaspäin, eli vähän semmoista yläviistoonkin kasvavat oksat. Niin, eli täällä on terotettu myös tää alaosa täältä. Joo. Kyllä. Sitten on tommonen karkeasti noin metrin pituinen jatke, eli sullakin kun on kauhan pyöritin, niin saadaan se kauhan pyöritin sitten turvallisen etäisyyden päähän, ettei sitä tarvitse sinne risukkoon ja pusikkoon työntää. Sitten tämän kiinteän jatkon ansiosta niin koko pakettia kääntämällä niin pystyt katkaisemaan sitten toisen puun takaa koukkaamaan. Saadaan vähän lisää ulottuvuutta ja sitten löytyy täältä myös tämmönen kantapää, eli kun menet koneella ojaan yli, niin pystyt ottamaan sillä tukea tai haluat nyppästä jotain kiveä tai kantoa pois eestä, niin paljon hyviä juttuja on siinä. Ja katkaisusylintereitä, jos mennään vaikka siihen, niin meillä on niin 4 eri vaihtoehtoa.
ehtoo tarjota. Ja sulla kun on tuo kauhanpyöritin ja otat öljyn sen läpi, niin silloin tämä TMK-turbosylinteri on siihen oikea valinta. Eli myös sille 220 baarilla niin katkee se 30-senttinen puu. Ja tässä on ideana semmoinen, että tässä on 2 sisäkkäistä sylinteriä ja tämä pienempi 80 mm mäntä katkaisee pienemmät puut tosi nopeasti, eli karkeasti noin 10 senttiä asti katkaisee tämä pienempi mäntä, ja sitten kun tulee vastaan isompi puu ja pienestä loppuu voima, niin sieltä lähtee sitten automaattisesti tämä isompi 130 mäntä ja sitten katkee se 30 senttinen puu. Ja nyt kun sulla on vielä se kauhanpyöritin, niin tämän keräimen ja karsimen sähköohjaus on toteutettu langattomasti, että saadaan kaikki ne fyysiset sähköpiuhat sieltä pois sillä pyörittimen ja koneen puomin välistä. Niin käytännössä toimii sillä tavalla, että tänne tulee Milwaukeein tai Makitan akku tuonne laatikkoon ja koneen koppiin tulee sitten lähetinyksikkö. Niin tällä tavoin saadaan ne piuhat pois roikkumasta. Ja silloin myös tämä kouran vaihtaminen koneesta toiseen käy tosi nopeasti. Ja meillä uudistui se langaton lähetin tosiaan sillä tavalla, että se saa nykyään virtansa tupakan sytyttimestä. Eli viet sen vaan koneen koppiin, tökkäät sen tupakan sytyttimeen ja siinä on myös valmiina sellaiset liuskanapit sitten keräämään ja karsimen ohjausta varten. Eli tosi helpoksi on tehty, ei tarvitse mitään kaapeleita viedä sinne koneen koppiin ja se käy nopeasti. Ja hydrauliikan osalta ei tosiaan tarvita kuin 1 kaksisuuntainen linja, eli meno- ja paluuleet kun tuohon kiinni, niin päästään hommiin. Jep. Meillä on kaikki venttiilipaketit tuolla valmiina. Semmonen se on niinku lyhyesti. Joo, ja tämähän oli vielä ero tähän siihen vanhaan. Tää on leveämpi tää alapelti tässä, eikö se ole? Siihen vanhaan verrattuna niin sanotusti, niin muutoksia on tullut aika paljonkin. Et käytännössä tämä on tullut tosiaan se levennys tähän oikeastaan suojaamaan sitten turbo-ulomaista nippaa tuolle banjolle. Ja sen lisäksi sitten niin tuossa venttiililohkossa niin siellä on myöskin sulkupaikka, eli käytännössä tässä on sulle sitten kuusiokoloa varten. Jos teet pelkkää isompaa puuta, niin pystyt sulkemaan keräimen linjan pois käytöstä kokonaan ihan vaan käytännössä ruuvaamassa tuon pohjaan saakka. Ja muuten sitten kouran runkoon, niin sinne on tullut vahvikkeita, on tullut tuonne kiinteän laajan ja terän väliin ja sitten on terän alapuolella on myöskin hurja määrä lisää niitä, mitä on tullut tuossa matkan varrella. Kiinteä jatke on myöskin saanut aika lailla vahvistuksia tuonne takalaitaan ja siihen on tuotu tuo kantapään rakenne hieman erilaisena kuin ennen, eli se on myös sitten muuttunut aika lailla. Niin, meikäläisellähän on se oma valmiste, siinä ei tommosta olekaan. Jep. Ei ole kyllä tommosta tarraakaan. Nyt Niin, se on virallinen. Kyllä. Firman nimikin on muuttunut välissä ja Aivan. On vähän tapahtunut kehitystä sen osalta. Myös turbosylinterin sisuskalut, niin nekin on pikkusen päivittynyt tuossa matkan varrella. Eli siellä on ollut kovassa käytössä ja kovemmilla paineilla ajaessa, niin joskus vähän murheenkryyniäkin jollain käyttäjillä, niin me ollaan sitä pyritty vielä vahvistamaan niin, että nykyisellään ei ole ainakaan saatu enää valituksen sanaa aikaiseksi kovassa käytössä. Sisäputket on siellä pysynyt ehjänä. Muuten sitten niin tuossa on sitten vielä vähän uudemman mallista keruukäpälää ja muuta, mitä pääsee testailemaan. Mitäs tässä keruukäpälässä nyt sitten, miten tää on erilainen? No siellä on tuotu vähän helpommaksi myöskin rasvauspisteitä, eli rasvapiste löytyy tuonne itse tuon pääakselin ympärille ja sitten keruukäpälän lavalle myöskin, niin tuosta suoraan oman reiän. Aivan, kun se piti aikaisemmin avata, että tuon sai tän nipan rasvat. Kyllä, niin nyt sitä ei tarvitse muistaa avata, vaan pääsee kertalaakista hoitaa kaikki ne rasvaukset kuntoon. Se on muuten kyllä tärkeä asia niin kuin joka laitteessa toi rasvauksen, että se on tehty oikeasti riittävän helpoksi. Kyllä. Nyt se on ainakin sitä, että käytännössä ei ole mitään muuta kuin rasvattavat on kaikki sen pääakselin varassa, sitten on se keräimen tappi ja sitten on sylinterin takapää käytännössä vaan tuolla toisella puolella. Että muuta se ei vaadi. Mutta muuten sitten niin siinä on käpälässä on tehty aika lailla muutoksia myöskin suunnittelun kannalta, eli se avauma sille niin tapahtuu hieman syvempää, eli sen huomaa itse asiassa myöskin tuon päälirungon osalta, niin sinne on tehty vähän syvennystä, koska se menee syvemmälle piiloon, se tulee syvemmältä sieltä pihalle, eli saadaan vähän sitä kerän kapasiteettia myös sitten parannettua, eli mahtuu enemmän sitä pientä riukua sinne väliin, ja sitten tarvittaessa myös, jos on paljon semmoista oksasta puuta ja muuta, niin se vanha kerän suunnittelu on ollut niin, että se on meinannut jäädä välillä vähän jumiin, sitä on joutunut vettää ees taas. Se on huomattu kyllä kanssa, joo. Niin siihen on pyritty sitten tällä saamaan myös muutosta aikaiseksi. No niin. Aika näyttää kuinka se sitten toimii. Kyllä. Ja se on tuo uudenmallinen keruukäpälä on meillä niin sanotusti tulossa vielä myyntiin, eli ihan joka mallista sitä ei löydy. Aha. Niin tällä hetkellä. Eli tää on niin kuin top notch uusinta uutta niin kuin. Kyllä, se on tämänhetkinen se herkkupaketti, että siinä on kaikki 3 toiminnetta samassa
sitten myöskin tuon pyörittäjän alle, niin se langaton radio-ohjaus ja myöskin tuo metrinen jatke, niin tuo aika paljon mukavuutta siihen käyttöön. Kyllä. Meiltähän löytyy myös kyllä kantokäsittely, eli semmoisen vielä tähän periaatteessa saisi. No, sille ei nyt tällä hetkellä ole kyllä tarvetta. Kyllä. Vähän meinattiinkin, että et välttämättä sitä ehkä nyt tarvitse. Joo. On mahdollista laittaa sekin. Joo. Joo, lähetin yksikkö kanssa vähän päivitty. Se näyttää nykyään tältä. Se oli paljon kivempi se keltainen. Oliko? Oli. Siinä oli semmoinen, että siinä ei esimerkiksi näkynyt noita nappien painalluksia myöskään tuon kannen läpitte, ja ne oli ne LED-valot, mitkä indikoi minkään näköisiä asioita tapahtuvan, niin siellä ylipäätään sen piirilevy alla, niin sitä ei hirveän helpolla meinannut valosalla nähdä, mutta nykyään nappien painallukset tulee omaan LED-nappulaan näkyviin tuonne ruutuun suoraan, eli tietää ainakin, että kun painaa nappia, tapahtuuko siellä mitään. No niin. Saako tän nyt sitten silleen, kun mulla on niissä swapin kahvoissa ne. Kyllä pystyt viemään koneen omilta kahvoilta johot sitten tänne portteihin, niin onnistuu kyllä. Mä antaa sen ohjeen, miten ne kytketään. Nonni. Ei tarvii näitä liuskanappeja sitten käyttää. Tää on lähinnä silleen, että jos haluaa käyttää esimerkiksi naapurin kanssa tai jos on itsellä useampi kone ja halutaan käyttää eri koneissa, niin silloin tää on tosi helppo. Viet sen vain koneen koppiin, niin se pääsee käytännössä heti hommiin. Aivan. Ja kiinnike kun on pultattava, niin kiinnikekin onnistuu vaihtaa. Että niin. se on tehty helpoksi. Kehitys kehittyy. Näin se on. Semmonen laite se on, eli aika pitkälti sama kuin uusi, tai siis vanha koura, mutta kuitenkin aika paljon uutta, että varmaan katsotaan ensi talvena koitetaan viimeistään saada se sitten testiin, että kuinka se sitten toimii. No sitten tuli kuormassa jotain muutakin. Että tämmönen laitos. Joo, tämmönen kaivinkoneen monitoimityökalu. Eli 13-25 tonnin koneisiin karkeasti. Kivien repimiseen, kantojen repimiseen, purkuhommiin, kaikenlaiseen sekalaiseen. Jos koneessa on kauhan pyöritin, niin silloin pääsee oikein kunnolla oikeuksiinsa tämän kanssa. Tehty harroksin 500-sesta. Ja nyt otettiin myös lisävarusteita mukaan. Eli tässä näkyy adapterihara, mikä puolittaa sitten nuo piikkivälit. Eli jos haluat jonkun alueen peltoraiviolla vaikka vähän tarkemmin vielä haravoida se alue, niin saadaan tarkemmin vaikka kivet pois sitten sieltä. Otetaan tuolle kahmaimella otteeseen ja käytetään kun halutaan ja puodetaan sitten pois kun ei tarvita. Nonni. Sitten löytyy kauha-adapterit kummaltakin puolelta, eli jos haluat jotain soraa hiekkaa lastata sillä, tai klapeja nostella tai klapeista tullut setelirahaa nostella sille, niin se on kyllä, sitä tulee kärrytolkulla, että niin. se on kyllä. Jonkunhan se täytyy lapata. Se on muuten kyllä joo, säästää selkää aika paljon. Kyllä. Niin semmonen. Katsotaan mihin kaikkeen sä sitä käytät, niin mitä keksit omissa hommissa. Joo. Kyllä mulla sille pari hommaa tossa on jo vähän niin kuin mietittynä, mutta katsotaan mitä tässä kesän aikana sitten keksii kaikkea puuhaa.
oikeesti ihmiset sanonut, että ne on kattonut mun videoita? Joo, kyllä. Melkein niin paljon videoita, työskentelyvideoita kuin muuta ympäri maailmaa. Kyllä se aina välillä tulee se, että joo, kato kun se EP teki. On kyllä. Siitä saa joku nyt hyvän vähän käytetyn kouran. Laitahan nimmari sormella siihen kylkeen, niin menee vielä. Saako Menee tonnin lisää hintaa? Vai tipahtaako? Jos sille löytyy joku semmonen fani, joka kattelee paljon sun videoita. Mäpä käyn hakeen vahakynän. Mihinkä laadit? Pannaanko tohon kylkeen? Jospa se siinä pysyisi. No eipä se kauheen hyvin näe. Se on sen verran märkä ja öljyinen. Jos siitä nyt jotain... Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Niin. Hei hei. Hyvä koura oli. Nyt tuli vaan vähän parempi tilalle. No niin. Tässä on nyt vieläkin vähän häkeltynyt tapahtuneesta, mutta ei kai tässä auta muuta kuin nöyrä kiitos TMKlle ja koko teidän porukalle. Ja on kyllä ollut mukava touhuta teitin kanssa. On aina järjestynyt kaikki systeemit, mitä ollaan vähän itse suunniteltu. Niin Kiitos. on kyllä ollut hieno homma, että jatkakaa vaan samaan rataan. Me laitetaan popparit valmiiksi ja otellaan videoita. Ja No niin. jos jotain tulee hyvää tai huonoa, ihan mitä vaan, niin mutta kun kilauta, niin Joo. Sen mä voin sanoa, että tässä on nyt vähän muutoksia tulossa meikäläisenkin kuvioihin, semmosia isomman laatuisia muutoksia, mutta ei tässä vaiheessa niistä sen enempää, mutta sen verran mä voin varoittaa, että nyt onko 2. päivä kesäkuuta, kun tätä kuvataan, niin voi jo mennä hetken aikaa ennen kuin tää video tulee pihalle, mutta kyllä se tulee pihalle. Niin jääkääpähän ootteleen sitten seuraavia videoita. Mutta tässä vaiheessa ei mulla, eikä onko pojilla muuta. Ei, kiitoksia. kiitos. Kiitoksia vielä munkin puolesta, niin katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.